Morjesta. Mittarissa plus 30 ja pieni pintaväre käytössä veden pinnassa. Lähdetään metsästää sitä kuhaa nyt oikein todenteolla. Mutta Hannu on tuunannut venettä. No minä kuule palkkasin pilotin. Piloti? Niin. Jaa. Tässä on saanut olla tässä hytissä niin kuin Kalle mutkasella tiellä, sitä on saanut veivata niin kauheasti, niin minä hommasin kuule pilotin. Joo. Nyt ei tarvi. Nyt säädellään kuule, meno kuule vaan nappulasta. Aha. Ootas nyt. Ei kun meillä ei ole täällä, hetkinen, meillä ei ole virtaa. Onko meillä avaimetkin? Missäs meidän avaimet? Ne on muuten, tiedätkö sä, kottikärryssä. Kun tämä virta-avain, tämä päävirtakytkin, tämä teki mulle tuolla selällä semmoisen tepposen, että niin tää lähti niinku päältä pois sillä lailla, tää kävi täällä, mä olin verkoilla ja tää kävi tää kone siinä koko ajan. Ja yhtäkkiä sammuu moottori. Niin. Yhtäkkiä vaan sammuu. Niin. Ja minä rupean katselemaan, että missäs nyt vika on ja niin ei ole virtaa koko vehkeessä. Joo. Ja syy löytyi tästä päävirtakatkaisijasta. Tämä lehti tässä, niin tämä oli paljon leveämpi näin. Niin. Ja kun minä olin laittanut tähän semmoisen pyty, niin se oli pikkusen raapassut tähän lehteen. Ja se oli mennyt just siihen, että pysyykö, eikö pysyykö. Niin. Ja kun tämä täris pikkusen, niin se sattui sammumaan justiinsa silloin, että se oli käynnissä. Joo. Ja minähän olin ihan aivan käkänä. Mä ajattelin, mä oon täällä keskellä selkää, ei ole veneessä virtoja. Niin. Että mitäs nyt? Niin. Mutta sattumoisin katoin päävirtakatkaisijaa tuonne. Ja mä katsoin, että tää on väärässä asennossa. Joo. Ja se oli sen takia lähtenyt päältä pois. Nyt mä leikkasin tästä pois nyt, että se ei pääse, kun se on tuolla kotelossa, ettei siihen pääse mikään ottamaan. Joo. Mulla ei ole koskaan ennen tapahtunut sillä tavalla, niin Sä tuunasit sitäkin nyt sitten. juu. Sulla on muuten nenässä ihan aurinkorasvaa. Missä? Tuolla. Toisella puolella. No niin, nyt lähti. Hyvin on laitettu. Oli. No nyt sitten pistetään virrat päälle. No niin, joko se sitten toi? Joo, nyt pitäisi toimia. Eli nyt päästiin asiaan. Eli minä tämän pilotin hankin. Ja nyt ei tarvi mitään muuta, pannaan virrat päälle. Ja siihen tulee asteet. Ja sitten me painetaan ainoastaan autonappulasta tuosta. Ja tämän jälkeen niin meidän ohjaus tapahtuu tästä pikkusesta napista. Okei. Tästä saat napsutella sitä, niitä vähän sen. Ja se pitää tasatarkkaan kuule suuntansa. Aallokko on, niin ei tarvi miettiä. Ei mitään. Saa hyvin säädellä. Joo. Ja se on siitä hyvä kaveri kuule, että sato taikka paisto. Se ei valita. Se ohjaa vaan. Joo. Tän anteenin voi laittaa veneessä periaatteessa mihinkä vaan. Mutta me laitettiin se tänne mahdollisimman keulaan tänne penkin alle. Joo. Ja se toimii. Se on ihan sama, vaikka istut päällä, se toimii. Joo. Ei haittaa mitään. Joo. Jees. Ja sitten minähän laitoin tänne pari tykkiä, kato lisää tänne keulaan. Täytyyhän keulatykit olla, kato. Niin, tietysti. Niin, kato, kun vavoille ei ole koskaan liikaa säilytyspaikkoja. Joo. Ne on siis näitähän tappajahan, näitähän pitää olla tusina. No ei meilläkään ihan tusina.
Joo, ja sitten on vielä tämä innovaatioiden innovaatio. Katsopas, kun minä tuolla varastossa Niin. yhtenä päivänä, niin mitä lie kahtelinkaan sieltä seiniltä. Ja minä näin siellä yksinäisen sateenvarjon. Joo. Siellä se kyykötti ihtekseen varastossa. Niin. Ja minä ajattelin, että no kyllä tuolle täytyy jotakin keksiä, kun niin se tuolla vaan on, eikä niin sillä ole minkäänlaista tekemistä. Niin minäpä otin sen mukaan kuule tänne kalalle ja minä rakensin siitä päivän varjo. Ja näillä helteillä kuule, niin ei voisi uskoa kuinka paljon helpompi tuolla on mennä, kun aurinko ei paista suoraan. Joo. Ja kyllä tää sateellakin pitää. Joo. Tää on mahdottoman halpa katto. Eikö ole? Oo. Tää on hauska peli. Sitten kun tulee kalaa, niin ei mitään muuta kuin tästä rätti kiinni vaan ja Nostelemaan. ruvetaan takalla. Ei tää häiriä tässä mitään. Joo. Tää on loistava. Kyllä sontsasta on moneksi. No, on se kaikkea taas keksinyt. No, mutta nyt järvelle. Juu, järvi. Niin sulla oli nyt joku tämmönen vähän huimempi idea tälle uistelureisulle. Niin mä ajattelin, kun tämä on ollut, tää on hiihtäjäpojan kuva. Ei nyt muisteta mikä tämän väri oikein nimi, mutta me puhutaan papukaijasta. Niin ajateltiin nyt tällä reisulla, että laitetaan kaikki tätä samaa kuvaa tonne perään uimaan. Tai ainakin niin paljon kuin meiltä niitä löytyy. Ainakin niin paljon kuin meiltä löytyy, että jos se nyt ihan kaikkea löydy, niin sitten ei, mutta toivotaan, että saataisiin kaikki tätä samaa väriä. Joo. Ja olisi kiva, koska tämä on ollut erittäin hyvä kuva meillä ja tällä on saatu paljon kuhia, tällä on saatu myös paljon haukia, mutta nyt etsitään sitä kuhaa nimenomaan ja tämä on toiminut kuhalle tosi hienosti. Niin katsotaan, että minkälainen saalis saadaan, kun laitetaan kaikki tätä samaa. Joo. Ja nythän vesi on lämmennyt, se pyörii siellä 25 paikkeilla. Nyt tänään myllää vähän enemmän, nyt on ollut ihan tasaisia päiviä. Joo. Mutta nyt pikkusen myllää, eli tää kelihan pitäisi olla ihan hyvä. Vähän rytkii, mutta ei se nyt mitään haittaa. Ja kuhan pitäisi olla pinnassa. Kuha on noussut pintaan, että sitä saa ihan pintauistimella, että eihän, jos sitä vetää alle, niin sieltä ei saa yhtään mitään, se on ihan selvä. Niin. Kuha ei kato alaspäin, Niin. se katsoo ylöspäin. Mutta laitetaan perälle tällaiset ja sitten laitetaan vielä veturiin tämmöiset. Joo, Sillä lähet. kokeillaan. Eli meillä on tässä meillä on 10 vapaa, niin katsotaan löytyykö näitä 20 meiltä, mutta jos on, niin sitten pistää 20 näin. Joo. Tehdään, oho, sehän ruiski. Tehdään sellainen poikkeus vielä tohon, että laitetaan tohon narulle laitetaan 4. Joo. Ja sitten tonne ihan perään me laitetaan pikkuplaanarilla, mikä menee ihan tonne laitimaiseksi perään, niin pannaan pikkuplaanarilla yksi tämmönen papukaija, mikä on kouruläpällä, eli se tulee kaikista pinnempaan. Joo. Niin kokeillaan niille. Eli eikö me siihen laittaa sit veturia lainkaan? Ei. Joo. Että se nousee mahdollisimman, että se veturi ei vedä sitä tänne alas. Se menee veturin kanssa sinne 2 metriin jonnekin noin. Noniin. Niin se jää varmaan sitten tuohon ihan metrin syvyyteen, jopa puoleen. Eli 18 kuvaa sitten. Kyllä. Joo. 18 mennään, niin Joo. kokeillaan sillä hommalla. Noniin. Koska se voi olla hyvinkin pinnassa se kala. Selvä. Testataan näin. Joo, katsotaan miten äijien käy. Kyllä me saatiin kaikkiin tää papukaija laitettua. Sillain, että nyt sinne pikkuplaanarille menevälle toiseen jouduttiin laittaa tommonen suoralippanen, mikä menee syvemmälle. Pitkälippanen. Pitkälippanen, mikä menee tonne syvemmälle, niin sillain, eli pikkusen säädettiin, mutta kaikkiin löytyi sillä tavalla toi papukaija.
Mielenkiintoista. Tuleeko nytten hurja saalis? Ei, tai sitten ei mitään. Vaihtoehtona paljon kalaa tai ei mitään. Niin välivaihetta ei ole nyt. Ei. Niin kuin on monasti sanottu, pääasia ei ole hurja saalis, vaan hyvät eväät. Niin, on meillä hyvät evätkin. Okei, näillä mennään. Näillä mennään. Siitä lähdetään laittaa pikkuplanaria sinne. Joo. Mutta ensin, Ei kun me laitetaan isot planarit. ensin on pantava isot, sitten pistetään perään, ruvetaan pistämään pieniä. Just näin. Nyt on kaikki vedossa ja sit ootellaan vaan kuule, että kuhia tulisi. Toivottavasti saadaan niitä. Me ruvetaan nyt tässä kahveille. Niin, me ollaan nyt tämmöiset maalaispojat, harrastajat, niin nyt me ollaan kuule ammattilaisten kanssa täällä järvellä. Täällä on vetokisat tänään ja veneitä näkyy olevan aika paljon tuolla pitkin. Että. Yritetään pysyä pois jaloista. Niin, koitetaan, ettei mentäisi liikaa tielle häirittämään. Joo, Meillä on omat kuviot ja niillä on omat kuviot. just näin. Mutta hyvä, että on harrastajia, ei siinä mitään. Niin. Jaa. Kyllä. No mites ammattimiehet, käykö ne siellä lämpöisenä? Joo. Mä vähän kanssa epäilin tätä, että tässä käy sillä tavalla, että kun tää myllää, niin se kuha painuu. Joo. Missäs päin teidän vene nyt tällä hetkellä liikkuu? Joo. Sehän voi teillä loppuu kisat 7, niin sehän rupee tyyntyy illasta, että sit se voi ruveta taas ottaa. Niin. Meillä ei ole yhtä ainutta vielä. Mutta me aloitettiin vasta ihan tuossa, olisiko meillä ollut tunnin vermeet vasta? All right, ei mitään. Toivotaan teille lykkyä. Meille tää on ihan vaan tämmöstä ajelua tää. Ei mitään, kireitä siimoja. Joo, moi. Joo, siinä otettiin teleksit niin oikein ammattimiehelle. Mitäs siellä kisoissa on mennyt? No, edellispäivänä, eilen ja sitä edellisenä päivänä harjoittelussa kuhia tullut hyvin. Joo. Erittäin hyvin heille ja monelle muullekin. Ja nyt ovat saaneet koko päivän aikana 5 kappaletta kuhia. Vaan. Ja sanoo, että on aivan hiljasta nyt. Joo. Että tää muutti, kato, kun tää tuuli alkoi, niin Joo. myllääminen, niin se muutti tän, koska täällähän oli niin kuin täällä voi sanoa, että täällä oli viikon ihan pläkää. Joo. Ihan pläkää. Joo. Ja kunhan nousi pintaa, on se toki pinnassakin, mutta se ei vaan nyt kun tää muuttui tää keli, niin se ei vaan tartu. Joo. Se ei vaan tartu. No toivotaan, että vähän toi aalto tosta laskee illan myötä, niin Niin. alkas tyynemmät kelit, niin saatais. Joo, se voisi olla, että se sitten aktivoi sitä, tai sitten se ei tänään alakkaan, se voi olla vasta Niin. huomenna seuraavana päivänä. Voihan Mutta se olla niin. nyt taas kelit ilmeisesti vähän muuttuu, että mitä se sitten taas vaikuttaa ja kuinka pitkäksi aikaa, mutta Niinpä. kyllähän se jossain vaiheessa ottaa. Joo. No, ei se sitten ihme, ettei meilläkään vielä yhtään veneessä ole. Joo, ei se, jos ei sitä ammattimiehetkään saa, niin meidän harrastelijoiden Turha kuvitellakaan. niin, että ei meillä niin hyvää säkää voi olla, että me saatais ja ne ei saa. Ja ihan pinnasta se ottaa. Joo. Hannu siellä kiskoo kalaa. Joo, sitä vähän ensiksi tonne päin.
Se on hauki. Hauki tulee sieltä. Ei se ollut. Se ei ollut vielä kuha. Ei se ollut kuha, se on hauki. Joo, ei ollut vielä kuha. Ei ollut vielä kuha. Mutta hauki. Ainakin jotakin saatu. Joo, ei ole vielä hukkareissua tehty. Ei ole tarvinnut tehdä yhtään hukkareissua vielä. No, ehkäpä se kuhakin sieltä alkaa syömään. Fisua kiinni, fisua kiinni. Joo. Onko se kuha, onko se hauki? Eikö hauki se? Hauki se on. Hauki se on. Tää oli kolmas hauki tänään. Joo. Ihan komia hauki. Ihan. Noniin, rauhoitu. Melkein 3 kilon jötkä. Ei tää 2,5 kiloa. En tiedä muistatko niin silloin pari vuotta sitten kun aloitettiin, tai en mä muista oliko se ihan eka filmi, niin kun mä kiekasin tässä, kato sen Kalamiehen valssi. Niin. Se on suurin piirtein näillä mailla. Okei. Joo. Nytkö lähtee uudestaan vai? Ei vaan, mä vaan sitä, että ei siitä nyt mitään kauheita hittiä tullut kyllä. Mutta kovasti ne ihmiset tänä päivänä kuule peukuttelee näin. Joo. Näin se menee. Kyllä. Ehkä jostakin toisesta kappaleesta. Tehdään sitten hitti. Sävelletään itse. Vaikuttaako kuhalta? Ei tää niin sillä lailla sätki kuin hauki normaalisti, mutta no nyt se alkoi sätki. Joo. Mut kyllä se kuhakin välillä, niin jo vallan lämpöisen vei aikaa, niin kyllä se kuhakin osaa potkia. Joo. Ei se aina tule ihan sillä lailla, että se vaan tulee suu auki eikä tee mitään. Ja tietysti riippuu vähän koosta. Ne tulee veturi. Siitä tuli Ukko-Pekka. Eikö Ukko-Pekka ollut veturi? Tää. En minä tiedä. Vanha höyryveturi Ukko-Pekka. Ai. En minä tiedä. Etkö tiedä? Sehän on oikein kuuluisa. Joo. Mikäs sieltä nyt tulla tupsahtaa? Haukihan sieltä tulla tupsahtaa. No niinpä tietenkin. Ei ollut kauhean yllätys. Monesko se oli? 4. hauki? 5. 5. Näitä samanlaisia. 5 möllykkä. Tääkin on kato tämmönen 3 kilon hauki. Joo. Kyllä se 3 painaa. Kuha löytyy. Joo. Ruvettiin vaihtelemaan. Näytäs vielä, kun on niin komea. Joo. Kato 1,5 kuha. Yes. Ruvettiin vaihtelemaan noita vehkeitä, kun ruvettiin tässä jo vähän niinku tulee epätoivoiseksi, niin eikös Mika on vetänyt kuhan sieltä tuolla valikoimalla? Elikkä ei me niitä kaikkia pois otetakaan. Mikä tää oikein värinimi oli? Tää oli joku kupari. Kuparihile. Mikä? Kuparihile. Kuparihile. Niin. Joo. Mutta me sanotaan sitä kyllä Papukaijaksi. papukaijaksi. Se on helpompi. Olkoon mikä tahansa. Se on helpompi. Niin on. Joo. Mutta kyllä sillä vaan se kuha tuli. Kyllä sillä se kuha tuli joo. Ja me ollaan nyt sillä alueella, missä kyllä kuhaa on. Me ei tuolta pureta, kato olkoon tuolla nuo. Joo. Vaihdellaan vähän muihin värejä nyt kun kerran alettiin tähän urakkaan. Niin ei mä ihan kato. Vai vaihdetaanko me nytten, koska nyt tällä on todistus saatu kuha tällä värillä. Meinaatko, että me nyt laitetaan kaikki takaisin, kun me otettiin sieltä. Meillä on 2 uinnissa enää.
Meillä on 8 vapaa ylällä. Mutta kun tää video idea olisi, että tää papukajalla No vetää. joo, mutta me saatiin sillä kuva. Ja meillä jää mahdollisuus vielä saada. Mä monipuolistasin valikoimaa sen takia, että meillä ehkä mahdollisuudet paranis. Ehkä. Tuntuisi vaan nyt aika hölmöltä laittaa ne kaikki takas. Niin, kun sillä on kuha saatu vaan, niin se... No laske se sinne, niin sinne jää sille puolelle, niin sinne jää 3 noita pyyntiin. No kyllä se menettää sen merkityksensä silloin. Tää? No kyllä se menettää sen merkityksensä silloin. Mulla on saatu nyt kuha sillä, niin kyllä sillä kuhiakin on. No me on saatu ennenkin sillä kuhaa. Niin. Musta se olisi hyvä nyt kuule. Niin. Nyt laitetaan 8 vapaa takaisin, kun ensin revitään ne ylös. Niin. Joo. Eihän se nyt sen kummempaa. Ei se sen kummempaa. Ei vaiheta, vaan vetää loppuun asti näillä ja... Tuli mitä tuli. Sä souvat ja huopaat, kun sä sanoit, että ruvetaan No kun ei alkanut tulee mitään, mutta kun nyt selvästi alkoi syönti ja kuhaa tulee. Niin. Se Ja oli 1. Meillä on kalaa tuolla. Se oli 1. Ei siellä kalaa. Sillä tuli kuha. Tuli kuha. Kyllä minä sen Niin, ja myönnän. se on sitä videoidea. Edetään ensi kerralla sitten väriskaalaa sinne. Ai sä meinaat, että se ei ota mihinkään muuhun kuin tohon. Se ottaa varmasti, ja varmaan voi ottaa paremmin johonkin muuhunkin väriin, mutta kun tämä videoidea on nimenomaan tämä väri, niin mennään sillä nyt alusta loppuun. Kyllä sä oot oikein jänkä, Joonas. No en minä alas sun kanssa skinaamaan Niin, tästä ei, asiasta. se on turha kinata, se on nyt päätetty. Niin, selvä. Niin. No sä oot kapteeni, kun sä oot sillä ratin takana. Niin. Selvä. Pistetään takas. Kalaa tulee, joo. Täällä on tämmönen ahvenainen, kato tulossa. Joo. Joo, aika pitkään vettiin tyhjää, kun mylläs niin paljon tossa. Mutta kyllä sitä nyt tässä illan suussa alkanut tulemaan ihan hyvästi. Niin tossa oli semmonen puolituntinen vallankin aktiivista. Oli. Siinähän tuli noita haukia paljon ja se Kuhat kuhakin tuli vielä sinne. nappasi tuolta. Ja... Niin, parit kuhat sitten. Niin. Joo. Ahven. Katoppas vaan. Tuli toinen ahven. Toinen pikkunen ahven. Tää on vielä pienempi. Niin no. Tää ei joku tämmönen... Ei taida olla 200 grammaa. Joo. Kuha se on. No, on se kuha se. Mutta on niin pieni, että ei voi ottaa alamittainen. No, Se oli 3. kuha, mutta yksi on ollut vasta semmonen otettava. joo. Taas tulee pieni kuha, ei ole tuokaan otettava, voi hitsi. Lähtee ihan nätisti tosta. Joo. No, Sinne meni. ei viottunut. Joo. Sehän oli jo 4. kuha. Niin, tällä sun erikoissysteemilläs, mutta nyt kun saatais tuohon kuule 3 kiloa lisää painoa, Niin. niin ruvetas oleen niinku jäljillä. Kyllä se tää vielä kuule saa ja isojakin. Joo. Iltahan vasta nuori, kello on vasta 8. Joo, ei tässä, eihän kesäiltahan ei periaatteessa lopu koskaan. Niin. Se vaan jatkuu. Jatkuu ja jatkuu. Täältä tulee kohta joku. Joo. Toi saattoi olla, että pääs karkuun. Joo. Tässä on kalaa nyt paljon. Ai. Täällä on Kuha. kuha. Se on ihan otettava kuha kuule. Komia kuha. Oi. No niin. Kyllä tää Mika toimii tää sun Kyllä se toimii. kuvas, kun vaan löytää kala. Kyllä se toimii. Tämähän on reippaasti 1,5, melkein 2. Ei se nyt ihan 2 ole. Kuha rupes tulee. Nyt löytyy visu. Kannattaa olla itepäin. Kannattaa pitää puolensa.
Tässä täytyy ottaa tämmönen ergonominen asento. Joo. Onko mittakala? Näyttäis. Oo, On se ihan komeasti mittakala. Joo. Kato, No. toista kilo. Sekin on, kato, kun se on kupeesta. Joo. Hyvä. Täällä on niin kauheasti kuhia, että ne jää kupeestakin. Sieltä tulee kuule, kun tää on pieni. Joo. No ei siinä mitään, se päästetään pois. Toi on niin vähän kiinni, ettei ole mitään ongelmat. Nyt laukesi niin, että oikein pamahti. Joo. Että nyt siellä on vähän raskaampaa tavaraa. Nyt on raskaampaa, joo. Ei ole niitä alamittaisia, että se on ihan selvä asia. Joo. Ei kun se on hauki. Siinä oli sun kuha. Joo, tuossa Jaa, mitä? kakkosessa puomilla on kala. Onko? Oo. Laajasta kakkosessa. Tuolla. Oo, on siellä. Katos sä. Se oikein narisuttaa räikkää. Jaa. Täällä rupeaa olemaan aika peilityyni tää kelikin. Aika hieno veillä. Nyt ei rytkyttele eikä vene keiku. Joo, se oli semmonen reissu. Paljon tuli kalaa, mutta oli vaan vähän pienenlaista. 3 otettavaa kuhaa oli. Muut oli sitten alamittaisia. Kymmenkunta haukea. Kymmenkunta haukea ja sitten pari ahventa saatiin. Että määrä oli määrällisesti paljon, mutta tosiaan niin isommat kuhat oli nyt vähän kateissa sitten. Niin ne oli vähän ammattimiehiltäkin kuulemma. Niin, tänään oli ne kisat, niin kuultiin, että ei sielläkään ihan hirveän hyvin kuha ottanut. Mutta tiedätkö, yhden asian minä tänään huomasin. Mm. Sinähän oot poika itsepäisempi kuin minä. Sinussa Joo. alkaa olla ainesta. Joo. Joo, Mutta pilotit toimi hienosti ja toimi. kelikin parani. Joo, Että mikäs tässä kesäillassa? kyllä. Oli kiva reissu, kyllä. Kyllä. Ei mitään valittamista, paitsi se, että voisi olla vähän isompia kuhia olla. Mutta. No, seuraavan kerran. Kyllä. Katsotaan vähän eri systeemin. Joo, laitetaan vähän kirjavampaa sitten väritystä tonne seuraavalla kerralla. Kokeillaan vähän muutakin kuin yhtä väriä vaan, mutta onpa nyt testattu. Oo. Kyllä sekin toimii, ei siinä mitään. Tällä kertaa. Joo. Ja kyllähän kalaa tuli, ei se siitä ole kiinni. Kyllä. Jees. Mutta ei siinä, nähdään ensi videolla. Morjes. Moro.